aina voi puhua, jengi aina puhuu ihan vitusti. Mm. Mutta silleen, että jos sulla niinku joku idea, vaikka se olisi vähän hölmö, mutta jos sä itse fiilaat sitä, niin tee. Mitä sä häviit siinä? No niin, hei, morjesta Santtu. Kiitos kun pääsit paikalle tänne meidän haastateltavaksi tänään. Jes, mahtava juttu. Kiitos. Hei, miten äijällä kesä mennyt? Aloitetaan tälleen kevyesti. Tosi mukavasti. Tää on ollut erikoinen kesä siitä, että normaalisti tulee oltu varmaan niin kuin suurin osa viikonlopuista festareilla. Niin, tänä kesänä kun ei ollut festareita, niin, se oli ihan kiva, että joka viikonloppu pystyi päättämään, niin kuin, että mitä itse tekee. Ja silleen valmiiksi setattu jokainen juttu, mitä sä teet kesäaikana. Mä oon ollut purjehtia. Okei. Okay. Snikkat purjehtia. Joo, se on ihan niin kuin mun sydämen juttu. Okay. Mutta joo, tulee tuohon niinku, enemmän ammatillisempaan puoleen, että sä vedät Mons Liveä ja teillä niinku, tuo tapahtumajärjestys on niinku, aika isona osana vissiin tämän bisnestä. Niin miten nyt korona-aikana, kun ei pysty järjestämään tapahtumia, niin miten tämä on vaikuttanut tuohon alaan ja sun työkuvaan? No siis, pakko sanoa, että Mons Live perustettiin silleen, että Warner osti Monspin, niin kuin vanha räppilevyyhtiö vuosi sitten toukokuussa. Ja siihen perustettiin sit samaan, niinku, tai mut palkattiin siihen vetämään Mons Bliveä, joka on niinku ohjelmatoimisto, eli keikkamyynti, live-toimisto. Aloitin sen viime syksynä, elokuussa, ja sitten muutama kuukausi meni. Lähdettiin ihan nollasta, ei ollut mitään silleen, että tehtiin logot ja pikkuhiljaa mä tapasin artisteja ja sitten mä tapasin niinku kaikki ala-ihmisiä ja kävin tapahtumissa ja silleen, tiedätkö, yritin päästä niinku messiin siihen, että mitä tapahtuu. Niin, just sit kun pääs messiin ja oli saanut sainattua muutaman artistin, niin, valitettavasti tuli toi korona ja niinku, no Warner otti siinä tosi iso hittiin, että Warner on niinku Suomen isoista major-levyyhtiöistä ainoa, jolla on oma live, Warner Music Live. Ja se otti tietenkin, kaikki tapahtumat peruttiin saman tien. Ja sitten ihan sama Mons Livellä, että sitten kaikki tapahtumat peruttiin. Sitten on pieniä artisteja, jotka on niinku just julkaissut pari biisiä. Ne haluaisi, että tosi nälkäisiä, haluaa mennä keikoille. Niin, sitten tulee tommonen tilanne, niin kyllä siitä aika vaikea tulee. Hei, pitäisikö kippistellä tähän alkuun? Äijä toi pari pulloa viiniä paikalle. Niin kippistetään. Ei mitään, kiitoksia viinistä. Ranskasta Sancerre, Frank Milletin Sancerre, tosi hyvä viini. On hyvä. Hei, pitäisikö ennen kuin mennään pidemmälle tuo asia, niin haluatko vähän avata tähän kaikille katsojille, kuka oot? Ketkä ei välttämättä tiedä entuudesta. Joo, voin. Santtu Ronkainen. Ja mä oon vähän semmonen oman tien kulkija. No ehkä silleen mä kiteytän yleensä yhteen storyin tämän koko homma. Et silloin kun mä olin parikymppinä, niin mun parhaat frendit, jotka on edelleen itse asiassa mun parhaat frendejä, niin, ne on mun vuotta vanhempia ja ne valmistui lukiosta. Kaikki tuli tietysti ylioppilaaksi ja sit haki Suomen parhaisiin kouluihin. Niinku Kauppikseen, Stadiin, Oikikseen, Lääkikseen, Valtsikaan, Historiaan, Bilsaan, niin kaikki stadin silleen, Suomen parhaat koulut, pääs ekal sisään. Ja sitten mä olin taas niin kuin samaan aikaan lukiossa ja vuoden nuorempi ja elämässä tapahtui paljon kaiken näköisiä asioita, mutta mä lopetin sitten lukion kesken. Mä olin Sivan kassalla töissä silloin parikymppisenä ja sitten mä funtsin silleen, että musta ei varmaan tuikin mitään. Et se oli niinku se ajatus ja sit tietenkin oli kateellinen silleen frendeille, että et ne niinku pääs ja ne on tosi fiksuja tyyppejä. Ja itse kuitenkin pidin itteeni silleen samanlaisen fiksun tyyppinä, mutta et mä ajattelin vaan, että mun korteissa ei ollut tätä juttua. Että niille kävi paremmin ja sit mä aloin vaan tekemään duunia. Mä olin siellä niinku Sivan kanssa, mä lähdin sieltä onneksi niinku pois. Sitten helvetti jossain vaiheessa ja meni Plus TV asiakaspalveluun ja sitten mä hiffasin silleen, että jos mä niinku opiskelen, jos mä käyn sitä koulua loppuun, niin mun täytyy, mä en voi aloittaa mun unelmaduunista.
mun täytyy alkaa tekemään vitusti duunia. Ja sit mä aloitin tekemään ja mä vaan tein ja tein. Mä menin myyntitiimiin siellä asiakaspalvelussa ja sit se homma alkoi niin rullaa hyvin. Sit menin niinku Soneralle silleen B2B-myyntiin ja tota niin sit alkoi tämmönen niinku, että mä aloin sillä omalla duunilla tekee ehkä enemmän sitä, mitä muut se tekee opiskelulla. Ja tota, niin, sit mä painelin siitä tota Fortumin myyntitiimin vetäjäksi ja kaiken näköistä on tullut tehtyä sit semmoiseen mainostoimistoon tota niin, median myyjäksi ja sitten ohjelmisto tota niin, startuppiin key account manageriksi ja sit mä olin jo 27. Sitten mä huomasin, että mun frendit on edelleen koulussa ja mä oon key account managerina silleen semmoisessa hyvin isosti kasvavassa tota niin, ohjelmisto startupissa, niin sit mä hiffasin silleen, että ei se niinku, että se kaikki paska fiilis, mikä mulla oli silloin joskus junnana ja se alemmuuden tunne, mitä mä tunsin silleen, että mä en tehnyt samalla tavalla kuin kaikki muut, niin se sitten alkoi pikkuhiljaa silleen peittautua siihen. Näetkö, että onko tuossa itsellesi ollut miten suuri vaikutus just tuolla myyntityön tekemisellä niin kuin oma uras aikana, koska itse just puhuttaa paljon, että niin kuin suosittelen melkein jokaiselle, että kannattaisi tehdä jossain vaiheessa elämää jonkun tyyppistä myyntityötä, että niin kuin opit. Mä oon ihan samaa mieltä. Se myyntityö tai niin kuin sana myyjä, sana myynti on niin kuin kaikille ihmisille jotenkin tosi silleen kirosana. Se vähän särähtää ja se on vähän semmoinen, niin kuin, tiedätkö, jos sä sanot, että sä oot myyjä. Niin semmoinen sleazy sales. Joo, sit tulee heti semmoinen niin vähän limainen, vähän semmoinen niin kuin 90-luvun joku autokauppiasta. Joo, koska se stereotyyppi on tosi vahva. Ja se on niinku, okei, se mua ei kiinnosta vittuakaan silleen, se on mitä se on. Mut niinku, mä oon sanonut just näille samalle frendeille, jotka tota niin meni niihin Suomen parhaisiin kouluihin, niin mä sanoin niille joskus silleen, että, tai edelleen keskustellaan paljon, niin mä sanoin silleen, että niinku, et ihan mikä vaan yritys, jos on olemassa yritys, voittoa tavoitteleva yritys, niin miten se tekee voittoa ilman myyntiä? Tai siis, et ei ole mitään, tässä maailmassa ei ole yhtään yritystä, joka niin kuin fiilistelisi ja olisi jotenkin silleen profitable, olisi niin kuin voitollinen. Se, niin kuin, se yhtälö ei ole olemassa, että se on joka kerta, tai siis tämä kuulostaa vitun tyhmältä, mutta silleen, että myynti on niin kuin kuitenkin jokaisen yrityksen ainoa keino tähän voittoon. Ja sen takia mun mielestä on niin vitun outoa, sori, että mä kiroilen. Ei, mutta on kiroilla. Sen takia mun mielestä on niin outoa, että sitä demonisoidaan ja sitten tehdään semmoinen niin kuin outo ja käytetään tämmöisiä stereotyyppisiä, niin kuin myyjät on tällaisia, myynti on sitä ja myyjät on tätä. Niin kuin, mulla se oli sitä, että mä aloin tekemään sitä myyntiä ja sitten niin kuin loppujen lopuksi se johti siihen, että mä pääsin hyvin duuneihin ja sitten mä aloin tekemään mun omia firmoja ja, niin kuin, ja yksikään niistä yrityksistä ei olisi ikinä edes alkanut ilmaista myyntiä. Okei, mennään tähän yrittäjyyteen seuraavaksi. Just, et kun lähdit tuohon, hyppäsit yrittäjän polulle, niin mitä sä ajattelit silloin? Oliko sulla vaikka ihan niin kuin selkeä visio siitä, että mihin sä haluut mennä ja sä oot itse ravintola-alalla? Ei missään nimessä ollut. siis kaikki, niin kuin ensimmäinen yritys lähti siitä, että me oltiin niin kuin friendien kanssa juhannossaunassa. Mietittiin, että missä me juodaan tällaista niin kuin lämmintä koffia. Että perustaa oma panima. Mitä se vaatii silleen? Se, niin kuin se meidän idea oli, me heitettiin läppää saunassa pari päivää juhannuksena. No mitä se vaatisi? Kyllä me nyt tunnetaan niin kuin ihan vitusti jengiä. Ei me tiedetä bisnes tekemisestä mitään. Mutta kyllä me niinku tunnetaan ihmisiä, jotka varmasti voi kertoa meille, että miten se homma menee. Ja sit se oli semmoinen läppä, mutta sitten puoli vuotta myöhemmin mun frendi Joonas Leppävuori ja Jussi Korkealla, niin ne otti niinku selvää silleen, että mitä se oikeastaan vaatisi. Että jos me niinku tehtäisiin läpän, laittaisiin oma panimo pystyyn, että aletaan tekemään omaa bisseä ja viedään sitä tuonne niin kuin skede, surfiskeneen, missä normaalisti juodaan sitä, tiedätkö, koffi, niin kuin, peruskoffi kerran mansikkaa. Niin, kerran mansikkaa. Niin, sit
niin kuin, siitä mä dikkasin niissä jätkissä ja siitä mä dikkaan niin kuin kaikissa, kenen kanssa mä oon niin kuin tehnyt yhdessä duunia, että aina voi puhua, jengi aina puhuu ihan pitkästi. Mutta silleen, että jos sulla niin kuin joku idea, vaikka se olisi vähän hölmö, mutta jos sä itse fiilaat sitä, niin tee. Mitä sä häviit siitä? Sä alat tekee ja sit sä opit ja sit sä huomaat, että no tää meni vituiksi ja toi ei mennyt hyvin. Mutta tästä me saatiin aika paljon juttuja. Mutta jos sä ikin tee, jos sun tulee hyvä idea ja sä et niinku halua toteuttaa sitä, niin et sä sit ikin tuu pääsee niinku sen idean kanssa mihin. Mikä niin? Mihin toi bissä-juttu nyt on johtanut, niin teillä on se niin. Tää baari, Panema. Panema ja Berger oli. Niin myytiin se just kuukausi sitten, tai tuossa kesäkuun lopulla niin kuin meidän ravintola. Ja. Myytiin se tuossa koronan alta pois ennen konkurssia. Mutta on Berger, sitten on Panema ja Ice Beaverista tämä lähti siis. Ice Beaver on se niin kuin bissemerkki. Ja sitten mä voin sanoa, että Ice Beaverin pohjalta mulla mun nykyinen duuni Warnerilla niin kuin, on Berger. Panema, mun tyttöystävä, niin kuin kaikki pohjautuu siihen, että me perustettiin Läpällä bissemerkki, jonka kautta mä oon tavannut älyttömän paljon ihmisiä ja mä oon tehnyt tapahtumia ja tavannut helvetin paljon niin kuin porukkaa ja silleen, että mä tiedän, että niin kaikki on siitä. Ja siitä mä tykkään silleen. Me laitettiin just Ice Beaver pöytälaatikkoon, koska sille ei enää, me, niin kuin, ei kellä enää aikaa siihen. Se on semmoinen harrastusjuttu, tiedät, se bissejuttu. Mutta se, mitä se on antanut ennen sitä, niin koko mun tämänhetkinen elämä perustuu siihen, että mitä siitä tuli. Miten sulla yrittäjyydessä, kun oot kuitenkin useampaa firmaa perustanut ja ollut laittamassa sitä pystyyn, niin mikä on silleen sinun mielipide just niinku strategian ja niinku execution, eli niinku toimeenpanokyvyn semmoisesta väliltä, että kun jotkut puhuu, että aina pitäisi olla valmiit strategiat vaikka, että pistetään niinku firma pystyyn, mutta toiset sanoo, että ei vaan tee, niin sitä kautta kaikki tulee, että miten itse näet tämän asian? No se riippuu siitä, että mitä lähdetään tavoittelemaan. Silloin kun me lähdettiin tekemään sitä bissejuttua, niin ei meillä ollut mitään muuta, kun me haluttiin vaan niin kuin tehdä sitä bissejä. Ja se onnistui, me alettiin tekemään. Mutta jos mä nyt perustaisin yrityksen, tai mä voin sanoa, että ton jälkeen kun me jouduttiin myymään Berger, niin kuin, en mä lähtisi, mulla on niin kuin tosi tarkat, mihin mä lähden enää messiin. Silleen, että mä tiedän, että noin on kokeiltu. Mutta strategia on helvetin tärkeä. Mutta jos sitä tai niin kuin jos mitä vaan jää hieroa liikaa, niin se jää sit aina jalkoihin sille, että tekeminen on kuitenkin ainoa mistä kaikki alkaa ja sitten sit sanotaan, että nykyään jos perustaisin ravintolan, niin se strategia on aika helvetin isossa roolissa ennen kuin menisin pankkiin ottaa lainaa. Mutta ja se, että kenen kanssa teet ja niin kuin, et se on hyvä yrittää, mutta pitää olla kans järki mukana. Suomessa on vitun kivaa, tai ylipäätänsä elämässä, että meillä on vain yksi elämä, niin mä en ainakaan jaksa silleen nyyhkiä sitä, että mä tein tälleen näin. Mä oon aika iloinen siitä, että mä tein jotain, mikä epäonnistui. Ja niin mä opin sitä aika paljon. Niin te sanoit tuossa, että niin kun silloin kun mietitte sitä ekan bissemerkin pystyyn laittamista, niin oli silleen, että joo, idea on ja niin tämä on helppo tehdä, mutta eihän me niin osata mitään, mutta tunnetaan paljon frendejä, niin ketkä tietää ja tunnetaan paljon ihmisiä. Niin mikä on sulla selvästi on niin tuo verkostoituminen ja tuo ihmiset ympärillä on tosi iso, niin mikä niin sun rooli siinä on? Niin yrität sinä aina ehtiä ihmisiä niin oikeasti niihin muihin rooleihin, että löydät sen parhaan tiimin siihen ympärille? No toi on hyvä kysymys, siis kun, niin mun koko elämä perustuu siihen, että ketä ihmisiä mä tunnen ja mun niin kuin elämä on ihmiset. Mä rakastan ihmisiä, erilaisia ihmisiä. Mulla on edelleen mulla niin kuin viime vuonna 30-vuotiaat. Niin mä kutsuin sinne mun niin kuin lapsuuden frendejä, teinien frendejä ja sit siellä oli niin kuin tälleen karrikoidusti sanottuna niin Kontulasta yhä faija, joka on 3 vuotta vankilassa ja just päässyt ja tuli mun synttäreille. Ja sitten on toisesta päästä, niin vaikka, en mä vittu sano mikä yrityksen nimeä, mutta silleen, että vaikka niinku Eerossa kasvanut silleen, niin
nuori, alle 30-vuotias yritysjohtaja. Ja kaikki siitä väliltä, niin se on ollut aina osa mun elämää, mutta niin kuin mä koen, että sen takia mulla on se, mitä mulla on tällä hetkellä, että mä oon aina tutustunut ihmisiin ja mua vituttaa ennakkoluulot. Niin, ja mua on aina kiinnostanut se, että minkä takia joku tekee jotain silleen, kun se tekee. Vaikka se tekisi vitun tyhmästi, niin mua kiinnostaa, että miksi se tekee niin kuin se tekee. Ja sen takia mulla on monta hyvää ystävää, mutta mulla on myös niin kuin, mä tunnen paljon ihmisiä. En tiedä, mitä se sanoisi. Mutta et se on niinku se juttu, että mä rakastan ihmisiä ja mä pyrin olemaan niitä kohtaan aina kunnioittava ja yrittää ymmärtää. Näkee niinku ihmisen ihmisenä. Niin. Ja sitten ehkä tullaan tällaiseen, että mä luin paljon tuosta Mons Blivestä ja tosta, mitä teet nyt Warnerilla, nuoria artisteja ja semmoisia lupaavia, niin mitä nyt jos vaikka ajatellaan, että on nuori, joka haaveilee artistiurasta tai on vaikka just aloittanut, mitä puhuit, ja, niin mikä voisi olla semmoinen vipuvoima, millä erottautuu 2020, että millä pääsee pinnalle erottautuu, jotain vinkkejä? Saat kumminkin... No mä sanoisin, että se on semmoinen, niin kuin, tai täytyy olla tahtotila, että silleen, että niin kuin se on se ensimmäinen juttu, että jos sä haluut oikeasti tehdä sitä musaa, niin sit sun täytyy olla se tahtotila, että sä otat selvää. Ja mun paras ystävä ja myös kollega, joka vetää Monspin levypuolta, Iida Karimaa, niin just lanseerasi toissapäivänä semmoisen rap studio bootcampin mimmeille ja trans- ja muunsukupuolisille, koska mimmit osaa tehdä vitun hyvää räppiä ja naiset osaa tehdä siis ihan mitä vaan, mutta tämä ala on ollut niin pitkään sellainen, että niinku kundeilla on omat klikit, tiedätkö, niinku, sulla on helppo uskaltaa ja vähän jutella ja heittää läppää. Ja sitten taas naisille ei ole ehkä silleen, että se uskallus puuttuu ja sitten myöskin niinku ne klikit puuttuu, että ei ole sellaisia omia klikkejä. Niin Iida halusi mahdollistaa sen, että ne pääsee niinku ammattituottajien kanssa ja sit siellä on niinku artistimentoreina Gracias ja F ja Etta. Niin silleen, pääsee niinku ammattilaisten kanssa duunaa ja voi luoda sitä omaa verkostoa, mikä on niinku tosi vaikea naisille silleen räppiskenes. Ja räppiskene on valitettavasti ollut tosi pitkään semmoinen tosi niinku miesvoittoinen, semi-homofoobinen silleen, ja semmoinen niinku vähän jämähtänyt paikoilleen. Niin musta on tosi kiva, että sitä ravistellaan, mutta se, niinku, se mistä mä aloitinkin tämän jutun, että se tahtotila, mutta kyllä mun mielestä meidän täytyy kans niinku musa-alan silleen ammattilaisena alkaa tekemään sitä duunia, että me voidaan antaa muillekin mahdollisuuksia kuin niille, joille se tulee niinku suoraan syliin. Näet sit tuossa on tapahtumassa nyt jotain isoa murrosta niinku maailmalla, kun jos esim. Naisräppäreitä tuntuu niinku ponnahtelevan pinnalle koko aika ihan ympäri maailmaa. No siis ehdottomasti, ja mä toivon, että se niinku kasvaa ihan helvetisti, ja mä fiilaan sitä, että mimmi taistaa vittua silleen tolle alalle, koska siellä on tehty asioita tietyllä tavalla helvetin pitkään, ja sitä ei tarvii hyväksyä sitä tapaa, mitä sitä on tehty, ja se voi muuttaa, mutta ainoa, mistä muutos voi lähteä, on se, että täytyy itse johtaa esimerkillä. Nimenomaan, että täytyy olla se tahtotila ja se tekeminen. Täytyy olla se tahtotila, ja sit niinku ei voi vaan silleen fiilistellä sitä, että hei, tää on ihan kiva juttu. Et niinku musalla on paljon ihmisiä, jotka on silleen, että joo, mä tuen tätä. Mut sit ne ei oikeastaan niinku tee mitään. Tai silleen, että sit jos niille annetaan mahdollisuus, että haluaisitte lähteä tähän messiin, jos me tehdään tämmönen postaus, että ketkä tiedät, että se tukee tätä juttua, niin ootko siinä mukana, niin joku saattaa olla silleen, että no en mä välttämättä oo. Että kyllä mä tykkään tasa-arvosta ja mä tykkään niinku kaikesta, mutta mä en ehkä halua mun omaa nimeä tähän. Niin se, silleen, mun mielestä se on niinku vähän silleen pelkuruutta. Ja mä oon tosi fiiliksi siitä, että meillä on monia vahvoja tyyppejä, sekä naisia että miehiä, jotka ajattaa asiaa, että kaikilla on niinku yhtäläiset mahdollisuudet. Kyllä. Varmaan aika pitkälle tossakin se verkostoituminen niin kuin, ja sinne lähteminen, niin mikä on sulla selvästi ollut vahvuus
että sä oot edennyt sun uralla, niin verkostoituminen, niin onko sulla jotain sellaista tiettyä vinkkiä tai jos haluat verkostoitumisella? Siis, tosi moni aina silleen, että mitä niinku... No, mutta se on network, it's your network. Näin se on, mutta se juttu on siinä, että kun... Tai niinku mun on tosi vaikea sanoa sitä, koska ei ole niinku jotain juttua, mitä mä voisin nyt sanoa, että hei, että niin. Mä voin, ainoa mitä voin sanoa, että oo oma itses. No niin, sieltä tuli jo ensimmäinen. Okei, okay, no itse asiassa, nyt mun aika tulee näitä juttuja. Joo. No niin, oo oma itses. Ennakkoluuloja ei ikinä. Älä vittu oleta ihmisiä. Jos sä sitä tiedä, niin älä oleta. Ja kolmas. En tiedä, venää. Ei, mutta siis, niin. Niin, no sanoisin, että on silleen kiltti ihmiselle. Mm. On nöyrä. Ei kiltti, vaan siis on nöyrä. Ei pidä nöyristellä, mutta pitää olla nöyrä. Silleen, jos sä luulet, että sä tiedät jo kaiken, niin sit sulla on niinku tosi huonosti asia. Yep. Hei, voitais puhua vielä vähän sitä, kun puhuttiin ihan alkuun vähän korona-ajasta ja niinku tuosta tapahtumatuotannosta, niin onko siinä nyt minkä tyyppisiä niinku murrosta kanssa tapahtumassa siinä, koska selkeästi tällä hetkellä, kun ei voi järjestää mitään tapahtumia. No se menee niin... ihan päin vittuun. Tällä hetkellä niinku vaikka mun pienemmät artistit, jotka on julkaissut pari biisiä, niin mun on niinku tosi vaikea saada niille yhtään keikkaa, koska keikkamestoi on niinku, sanotaan, että siitä mikä on niinku normaali tilanne, niin ehkä puolet tai yksi kolmasosa on auki. Ja sitten niissä, jotka on auki, niin kapasiteetti, yleisökapasiteetti on rajoitettu. Ehkä joku 30-40 pinnaa siitä, mitä se on normaalisti. Niin sit voit kuvitella, että jos sun pitää saada niin kuin, sulla on 30 tai 40 pinnaa niistä ihmisistä, mitä sä niin kuin normaalisti saisit sinne, niin et paljon se lipuhinta nousee siinä. Et jos sä menet keikalle, niin haluat maksaa 35 euroa siitä, että sä pääset katsoa jotain tiedätkö, kotimaista niin kuin, semmoista perusartistia, niin se on niin kuin, tosi vaikeeta, että miten luoda semmoinen, että se on kaikille hyvä, että se on yleisölle hyvä, artisti saa silti palkkaa, koska artistithan ei saa nykypäivänä niin Spotify-palkat ei ole niin kuin mitään, että periaatteessa fyrkka tulee niin kuin keikoista. Mm. Niin tuleekohan tuossa sitten tapahtumaan jonkunnäköistä muutosta, jos tämä jatkuu niin pidempään? Toivotaan. Mirva Merimaa, vanha Mertsin, eli Tavastian Juhani Merimaan tytär, niin se on perustanut tämmöisen... Vitsi, nyt mulla on tyhjää, mutta siis tapahtuma-alalle ei periaatteessa mitään liittoa. Mä en nyt muista, mikä se on, mutta se on niin kuin, perustanut tämmöisen liiton, joka ajaa sitä, että esimerkiksi artistit vois saada valtiolta jotain tukea. Koska tällä hetkellä, niin kun, jos sä oot työttömyyskassassa ja sit sulle tulee lomautus tai sä saat fudut, niin sä voit painaa 500 päivää suoraan jollain 70-pinnasella palkalla. Niin kun, tai jos sä kuulit liittoa, niin silleen se on ok. Mutta eihän noin artistit, ne on niin yksityisyrittäjiä, ei ne saa mitään. Okay. Niillä ei ole niin mitään. Sitten kun ne keikat loppuu, niin sit se fyrkka loppuu. Jengi on mennyt tiedätkö, ihan normi töihin silleen, niin kuin monen vuoden jälkeen, että tekee ihan mitä vaan silleen, että saa pakko se elanto jostain saa. Niin ja siis laskut ja vuokrat pitää saada maksettua. Kyllä. Hei tiedätkö se foorumin ison seinän, se mainospaikka? Kyllä, se on ihan kuuluisa musa-alalla. Kyllä, jos saisit sen itelles viikoksi, mutta siinä ei olisi niinku mikään sun oma mainos tai mikään sun firman mainos tai tämmöinen, mutta siinä olisi joku tietty teksti, mitä haluaisit välittää suomalaisille ihmisille tai joku kuva, niin mitä siinä olisi? Varmaan mun lärvi. Se käy. No siis ei siinä olisi mun lärvi. Tosi vaikea kysymys. Silleen, se on niinku, se on halutuin mesta, se on semmoinen niinku kulttimesta. Mm. Tällä hetkellä siinä on esimerkiksi Arttu Viskari, semmoinen iso lakana, Arto tuli levy viime viikolla, niin vaikea sanoa, että mitä siinä pitäisi lukea. Varmaan jos niin kuin, tämä kuulostaa kliseeltä, että varmaan siinä lukisi jotain pysähdy. Se on ihan hyvä. Pysähdy, mieti. Pysähdy, usko, toteuta. Ehkä jotain tällaista. Joo, toi on helvetin hyvä.
Vitu inspirational quotes. Niin, mutta ne inspirational quotes, ne pitää sisällään kumminkin sellaista niin vanhaa viisautta. Ja jotain. Mulla on vaan tosi silleen vaikea. Niin kuin, mä en hirveästi fiilaa sellaisia. Että joka, mun mielestä jokaisen pitää luoda myös ne omat niin kuin, inspirational quotes. Niin todellakin. Ja niitä ei tarvitse silleen. Niin kuin, tai mä en tykkää esimerkiksi mainostaa somessa jotain mun elämäntapa. Niin kuin, et mä en ole silleen, että hei, teen joka aamu näin. Silleen, että mä elän itseäni varten. Ja sitten niin kun mä pyrin olemaan nöyrä ja kiltti ihmisille. Mutta ihmisiä on erilaisia. Toiset haluaa vaikuttaa siihen, että miten toiset käyttäytyy. Toiset haluaa sanoa, niin kun, antaa. Siis ihmisten saa ihan sairaasti voimaa siitä, kun niillä on joku, mihin uskoo. Mutta mä en ole vaan se tyyppi, joka antaa niille niin kun jonkun. Että believe in yourself every morning. Niin kuin se, mä en ole se tyyppi. Silleen. Mutta niin kuin ehkä sitten mä oon se tyyppi, että sit jos mä tapaan sut jossain tai sut jossain, niin kyllä mä sit juttelen sunkaan. Niin sit mä voin sitä kautta ehkä vaikuttaa. Kyllä. Yes. Oliko sulla vielä kyssäriä vai? Loppuun aina tähän ollaan kysytty, että sovittiin, että tehdään vähän tämmönen lyhyempi jakso tänään kokeillaan, kun on tullut katsojilta paljon palautetta, että voitaisiin tämmöistä lyhyempää kontenttia tehdä, niin kaikilta ollaan aina kysytty loppuun, että mikä on semmoinen perintö, mitä haluaisit jättää maailmalle niin kuin pitkän ajan päästä? No isoin kyssäre. Ei siis, tämä on hyvä, koska mä oon silleen superidealisti ihan silleen loppuun asti. Mun se mitä mä haluan olla muutenkin joskus, mulla on siis semmosia maailman isoimpia unelmia, josta mä en kerro kellekään. Mutta ne on semmosia niinku, tiedätkö, vähän urpoja juttuja. Silleen, kerro tästä, tää on just niille urpoille jutuille tää viikon ne on semmosia, että mun niinku unelma on se, että mä haluun niinku oikeesti tähän yhteiskuntaan silleen tuoda jonkun vaikutuksen, joka jeesaa kaikki ihmisiä pidemmällä aikavälillä. Ja sen takia niinku, tai mä ehkä vähän haluan pohjustaa sitä, että sen takia niin kuin semmonen esimerkiksi, että sä oot himassa, sä laitat joka päivä valot pois, sä oot lähes ulos, sun puoliso, poikaistava tai tyttöystävä sanoo sulle, että hei, laita se valo pois. Silleen, se on ihan ok, laita se valo pois. Mut oot sä ikinä ottanut selvää, että paljon toi vitun lamppu käyttää energiaa, ja paljon sä käytät energiaa siihen, että sä laitat joka päivä, käytät vitusti aikaa siihen, että sä laitat ne kaikki valot pois. Verrattuna siihen, että esimerkiksi lopeta lihansyönti. Jos lopetat lihansyönnin, niin yksi vitu McDonald'sin, se onko se niinku tyyli 90-grammanen pihvi, niin sen tuottamiseen menee joku 3500 litraa vettä. Niin onko siinä sitten väliä, että vedät sä 5 minsan suihku vai 6 minsan suihku, jos sä vedät niitä burgereita koko ajan naamaan? Ymmärrätkö sitten tämän suhteuttamisen siinä, että mulle niinku, tärkeää on se, että mitä mä teen mun elämässä, niin kun mä en jaksa käyttää silleen mun energiaa ja aikaa, mitä mulla on vitun vähän joka päivä, niin kuin turhia asioita. Mä mieluummin käytän sitten, mä saatan tehdä tyhmältä kuulostavia juttuja, mun saattaa olla kämpässä valot päällä vaikka koko vuoden, mutta paljon se käyttää sähköä verrattuna siihen, että mä en joudu ajattelemaan sitä, mutta mä teen jotain muuta, jonka niin kuin pienikin silleen, vaikka se lihansyönti, niin on niin kuin, sillä on niin vitusti isompi merkitys. Et mulle niinku kaikki on suhteellisuuden tajusta kiinni. Et hiffaa, mikä oikeasti merkitsee. Ja sitten sit sä voit nipottaa sun puolisolle siitä, että vittu, että sä olit nyt 2 minsaa liikaa suihkus silleen. Sä voit nipottaa siitä, sun elämästä tulee ihan paskaa. Ja sit sen elämästäkin luultavasti tulee paskaa, koska sitä ärsyttää, että sä vittu koko ajan nipotat siinä. Mut silleen, okei, nyt tää menee vielä siihen, että mä sanoin niinku 2 juttua. Älkää stressatko teidän elämässä. Niinku fuck pienet asiat silleen. Sulla on yksi elämä. Ja jos sä haluat olla onnellinen tai jos sä haluat niinku elää sen yhden elämän, niin kannattaako sun niinku miettiä sitä, että nyt tulee vähän paha mieli, kun Jari jätti valot päälle. Vai silleen, että kannattaisiko sun käyttää se sun energiaa johonkin muuhun. Kyllä. Hei, kiitos. Tuossa oli oikein hyvät setit ja
Kiitos. Varmasti hyvä. Mitä. Ja mä oon selittänyt. Kiitoksia. Hei, käykää kuule tsekkaamassa Monspin nettisivut varmaan, äijän somet. Ja löytyy. Baari, mikä baari nimi oli? Panema. Panema. Panema on toinen. Tota, niin, niin, joo, käykää katsoa Panema ja Nordic Vodka. Ja, tota, niin, niin, käykää katsoa Monspi ja Warneria. Ja, tota, kiitos. Kiitos sulle. Kiitos, kiitos että sai tulla. Yes. Käykää seuraamassa kaikkia sivuja somesta. Ja katoin tuota statistiikkaa, niin noin 85% meidän kuuntelijoista ei vieläkään seuraa meidän YouTube- ja Spotify-kanavia, niin jos katsotte näitä jaksoja, niin painatkaa ihmetkin sitä seuratkin ja nappi meidänkin kanaviin, niin se tekee ison muutoksen, eikä me ei teille kuin tuommoisen 5 sekuntia siihen. Niin ei mitään, hei, kiitoksia sulle. Yes, kiitos. Kiitos.